Moi! Tässä videossa mä haluan kertoa sulle, miten sä saat tehtyä parempaa laatua ja nopeampaa tekoälyn avulla. Ja se perustuu siihen, että käytetään agenttiparvia. Eli tämä juttu on varmaan kaikille tuttu. Eli sä menet tekoälylle ja kysyt siltä jotain, että tee mulle tämä juttu tai jonkun kysymyksen esität ja sitten se sanoo. Mutta sitten se laatu vaihtelee ihan tosi paljon. Itse asiassa sun pitää monesti tehdä aika paljon duunia, että sä saat valmista tuotantokelpoista kamaa aikaan. Ja moni kuvaa tätä näin, että jos tekoälyn kanssa juttelee semmoista asiasta, josta ei tiedä mitään, niin sitten tuntuu siltä, että tekoäly osaa ja tietää kaiken. Mutta sitten kun juttelee asiasta, josta tietää itse paljon, niin sitten tuntuu siltä, että tekoäly ei tiedä yhtään mitään eikä osaa mitään. Ja sitten se työskentely sen agentin ja kielimallin kanssa alkaa tuntua tosi työläältä ja sun pitää tehdä tosi paljon duunia sen eteen, aina korjata jotain ja tehdä uudestaan ja uudestaan. Mutta oikeasti tekoälyssä on tosi paljon potentiaalia ja se voidaan kääntää siihen, että se tuottaa hyvää laatua. Tässä videossa mä kerron, miten tämä saadaan aikaan agenttiparvien avulla. Okei, aina kun sulla on agentti, joka auttelee sua jossain hommassa tai vastailee sun kysymyksiin, niin silloin siinä on muutama juttu. Siellä on ensinnäkin kielimalli ja sitten sillä on jotain työkaluja ja sitten siinä on joku control loop ja sitten sillä agentilla on myös joku tietty rooli ja se rooli on tässä keskeinen asia. Jos menet vaikka jutteleen ChatGPT:n kanssa, niin silloinkin siinä on kaikki nämä asiat mukana. Eli kielimalli, no se on joku GPT-perheen kielimalleista, joka on fine-tuunattu keskusteluja varten ja se malli asuu siellä OpenAI:n servereillä. Sitten työkalut, se voi tehdä artefakteja eli esimerkiksi tiedostoja sulle ja se voi suorittaa verkkohakuja. Mä voin esimerkiksi kysyä, että kerro kaikki Matrix-elokuvat. Ja sitten se varmaan hakee ne ihan suoraan sieltä painotiedostoistaan. Sen ei tarvitse tehdä verkkohakua siihen. Mutta sitten jos mä sanon, että anna lista tekstitiedostona, niin silloin sen pitää käyttää työkalua, eli se laittaa ton saman listan työkalun avulla tekstitiedostoon, jonka mä voin sitten ladata tästä. Eli kyllähän se voisi tähänkin laittaa sen tekstitiedoston tekstinä, mutta sen pitää käyttää työkalua, että saa tehtyä ton erillisen tiedoston. Ja sitten on tämä control loop, eli se on ihan yksinkertaisesti se, että sä tuut jutteleen sille. Eli ChatGPT ei tee mitään ennen kuin sä meet sen sivulle ja pyydät siltä jotain. Mutta sitten sillä on myös rooli. Myös ChatGPT:llä on rooli ja se on semmoinen yleinen avulias yleishemmo. Ja se rooli annetaan sille ChatGPT:n system promptissa. Ja sitten se kielimalli näkee sen aina keskustelun alussa. Mutta sä voit itsekin antaa kielimallille tai agentille jonkun valitsemas roolin. Esimerkiksi tässä tapauksessa sä voit sanoa ChatGPT:lle, että sinä olet Donald Trump. Vastaa tästä eteenpäin kaikkeen niin kuin Donald Trump vastaisi. Eli mä olen nyt antanut ChatGPT:lle roolin. Ja nyt jos mä sanon mitä tahansa, niin me nähdään, että se on omaksunut sen roolin. Mä voin vaikka kysyä ihan vaikka, että paljonko kello on. Ja ChatGPT vastaa. Katsokaa tuota. Täsmällinen aika. Erittäin hyvä aika. Meillä on täällä loistava kello. Ehkä paras kello. Eli nyt ChatGPT tuottaa tuommoista samanlaista soopaa, mitä Donald Trumpkin tuottaa. Okei, tämä on ihan höpö esimerkki, mutta tätä ominaisuutta, että sille voi antaa jonkun tietyn roolin, niin sitä voi käyttää todella voimakkaasti hyväksi niin, että melkein kaikki tekoälyn avulla tuotettu, niin se on parempi laatusta ja se työskentely nopeutuu tosi paljon. Otetaan tähän ihan oikea esimerkki ja rakennetaan demo.
Ajatellaan vaikka työnhakua. Tämä on varmasti meille kaikille tuttu aihe. Eli sähän voit lähteä tekemään sitä tekoälyavusteisesti sillä tavalla, että sä syötät sinne tekoälylle sen hakuilmoituksen ja sit sun omat tiedot, eli CVt ja ehkä jonkun profiilikuvauksen ja muuta sellaista. Täällä mun kursorissa, mä näytin tätä itse asiassa viimeksikin, niin mulla on tämmönen CV-hakemisto, jossa on mun koulutustiedot, sitten on mun projektit, missä mä oon ollut, ja sitten on mun yhteystiedot ja tommonen profiilikuvaus. Ja sitten mä oon tallentanut tänne hakemistoon tämmösen hakuilmoituksen, jonka mä olen kopsannut ihan linkkarista ja vähän muokannut sitä, ettei se yritys tästä näkyisi, että minkä yrityksen hakuilmoitus tämä nyt sitten on. Eli nyt kun mulla on täällä kaikki valmiina, niin mä voin mennä agentille ja sanoa sille, antaa sille tuon hakuilmoituksen. Se todennäköisesti kyllä löytäisi sen mainitsemattakin. Ja sanoa sille, että tee minulle hakemus ja CV tätä varten. Mä laitan tän planning moodiin, koska se tehtävä on sen verran laaja, että mun mielestä se tarvii planning moodia tähän. Ja agentti alkaa työskentelemään. Okei, agentti on nyt tehnyt vähän aikaa töitä ja se sai tämmöisen hakemuksen aikaiseksi, jota mä pikkasen muokkasin piilottaakseni joitakin tiettyjä tietoja tästä. Ja tää on mun mielestä ihan ok hakukirje. Ongelmana tässä on ehkä se, että tässä missä se puhuu tästä mun osaamisesta niin monimuotoisen datan kanssa, niin minusta näyttää, että se hieman liioittelee siinä mun osaamista. Mä olen tehnyt pääasiassa NLP-töitä. Mulla on tietysti yhtä lailla kokemusta monimuotoista eli multimodaalista datasta niin kuin kenellä tahansa, mutta työkokemusta vähemmän. Katsotaan sitten CVtä, minkä se on mulle tehnyt. Tässä on tuommoinen profiilikuvaus, koulutus ja sitten projektit, joita mä oon tehnyt. Tää CV ensinnäkin niin pintapuolisesti näyttää ihan okolta. Mutta sitten mun mielestä tässä on pientä priorisointiongelmaa, kun tässä on mainittu toi mun opettajakoulutus ensimmäisenä, joka ei ole ehkä relevantti tätä hakua varten. Ja sitten tulee vasta tää mun maisterin tutkinto. Sitten näistä projekteista sen verran, että näitä on aivan valtavasti tällä. Eihän kukaan jaksa lukea kaikkia näitä läpi. Täällä on jopa mun yliopistotyökokemus. Eli mun mielestä tämän CV:n pitäisi olla sovitettu sitä hakuilmoitusta ja haettavaa positiota varten. Okei, eli me saatiin jonkinlainen hakukirje ja sitten CV aikaiseksi tätä työhakua varten, mutta me löydettiin sieltä aika paljon ongelmia, pientä paisuttelua, dokumentteja, jotka ei ehkä ole kovin hyviä tätä hakuja varten. Ja tätä voisi sillä lailla purkaa, että oikeastaan työnhaussa niin se on semmoinen prosessi, että siihen työnhakuun kohdistuu monenlaisia erilaisia vaatimuksia. Eli tavallaan, niin kuin, että se ei ole vaan se hakemuksen kirjoittaminen, vaan siinä on tosi paljon näkökulmia, joita pitää huomioida. Voisi esimerkiksi ajatella, että yksi osa sitä hommaa on se, että arvioi sitä, että onko se mulle sopiva homma. Ja toinen asia siinä on sen hakemuksen kirjoittaminen. Ja sitten kolmas voisi olla vaikka sen hakemuksen, niiden valmiiden hakemusdokumenttien arviointi, että mitä puutteita siellä on, onko siellä paisutteluja, puuttuuko sieltä semmoinen hyvä tarina vai onko se vaan se, että mä tarvin töitä.
Ja sitten tämmöisiä rakenteellisia ongelmia, niin kuin tuossa äskeisessä esimerkissä oli se, että se CV oli mun koko työhistoria, jota monikaan ei jaksa lukea. Ja sitten onko siellä hakemusmateriaaleissa ristiriitaisia tietoja. Ja sitten voisi tietysti ajatella, että tekoälyhän voisi auttaa myös siinä haastattelupreppauksessa. Eli siinä on tosi paljon erilaisia näkökulmia taikka rooleja, joita pitää ottaa, kun sitä hakemusta tehdään. Eli välillä pitää ottaa semmoinen hakemusdokumenttien työstäjän rooli, välillä pitää hypätä kriitikon rooliin ja yrittää löytää puutteita sieltä. Ja sitten myös tämmöinen niin kuin haastattelupreppaus ja sen arviointi, että onko se mulle sopiva homma. Eli nämä on tavallaan rooleja, jotka voi ajatella, että nämä on rooleja, jotka esiintyy siinä työhakemuksen tekemisessä. Ja nyt päästään takaisin siihen agenttiparviajatukseen, eli voidaan ajatella, että jokainen agentti on yksi rooli, joka kohdistuu tähän työkulkuun, eli työhakemuksen rakentamiseen. Ja nyt mä oon valinnut tähän ainakin 4 roolia, eli 4 agenttia, ja niinpä meillä on tässä pieni agenttiparvi, joka voi auttaa meitä paremmin työhakemusten tekemisessä. Katsotaan seuraavaksi, miten tämän voi toteuttaa. Kursorissa erilaisia rooleja ja työkulkuja voi esittää tämmöisillä sääntötiedostoilla. Ja nyt kun mä sanoin, että meillä on tässä 4 agenttia, niin mä oon tehnyt tänne työkulun tai roolin kaikille 4 agentille. Eli yksi niistä oli tämä työmahdollisuuden arviointi. Eli tämä on ihan vaan kuvaus siitä, että mihin pitää keskittyä silloin, kun arvioidaan sitä, että sopiiko joku työ hakijalle. Eli se agentti sitten lukee tämän ja soveltaa sitä silloin, kun sitä pyydetään arvioimaan sen hakuilmoituksen sopivuutta sulle. Sitten täällä on tämä hakemuksen luonnostelu. Tämä on vähän pidempi, eli mä ajattelen, että nykyään hakemukseen tarvitaan aina hakukirje ja resume, joka on lyhennelmä CVstä, semmoinen, joka on sovitettu siihen hakuilmoitukseen. Ja täällä on sitten erilaisia ohjeita. Ja tämä on sitten se rooli, jonka se agentti omaksuu silloin, kun se kirjoittaa mulle työhakemusta. Sitten täällä on työhakumateriaalin katselmointi. Tämä on se kriitikon rooli. Eli silloin kun mä pyydän agenttia katselmoimaan ne kirjoitetut hakumateriaalit, niin silloin se agentti noudattaa tätä ohjetta. Ja täällä on erilaisia kriteerejä, eli tarkkuus ja riski. Jos sulla on vääriä tietoja hakemuksessa, niin siitä seuraa riski haastatteluun. Ne saattaa huomata, että sä oot vähän liioitellut tai jotain. Onko rakenne hyvä? Onko siellä joku tarina? Ja semmoinen järkevä hakutarina, että minkä takia mä just nyt haluan hakea tätä paikkaa. Ja sitten täällä on lähteistä ristiinjohdonmukaisuus. Katsotaan seuraavaksi, miten tämä toimii käytännössä. Eli mä avaan täältä chatti-ikkunan ja annan ton hakuilmoituksen ja sanon, että arvioi, sopiiko tämä työ minulle. Ja agentti lukee hakuilmoituksen, se lukee myös sen säännön, jonka mä olen antanut tätä tehtävää varten. Agentin mielestä osuma on kohtuullinen. Mulla on tuotantolaatuista ML-osaamista, elinkaaren teknistä johtamista, pilvikokemusta, Pythonia ja muuta ML-hommassa tarvittavaa ja analyyttistä ja ongelmanratkaisukokemusta. Sitten se löytää täältä tämän asian, että mun profiili painottaa NLPtä.
Mutta tässä haetaan tuommoista multimodaalista osaamista, joka mulla on kieltämättä vähäisempää kuin NLP-osaaminen. Se huomaa sen, että MLflowta ja Kubeflowta en ole juurikaan käyttänyt. Sitten se huomaa tämän, että hakuilmoituksessa sanotaan, että pitäisi olla 3 päivää viikossa toimistolla, mikä ei ehkä sovi kaikille. Sitten on mainonta ja AdTech domain, joka mulla ei ole profiilissa. Itse asiassa mulla on kyllä mainonta ja AdTech domainin osaamista. Mä olen näköjään unohtanut lisätä sen tonne mun projektitiedostoihini. Ja sitten se tekee tämmöisen suosituksen siitä, että kannattaako hakea. Tehdään seuraavaksi työhakemus ja CV. Eli annetaan hakuilmoitus. Tee minulle hakemus tätä varten. Ja taas planning modissa ajetaan. Okei, eli nyt on dokumentit valmiina. Hakukirje näyttää mun mielestä kunnolliselta. Täällä ei myöskään ole sellaista liioittelua niin kuin siinä ensimmäisessä versiossa, kun tälle roolille tai työkululle on ohjeistettu se, että liioittelua ei saa harrastaa. Ja sitten on tämä resume. Tässä resumessa on ehkä helpompi huomata se, että täällä on määritelty tämmöisiä rakenteellisia vaatimuksia sille. Eli tämä resume on sovitettu siihen työhakemukseen. Täällä on vain yhteystiedot, pieni tiivistelmä, sitten 3 valittua työkokemusta ja koulutus. Ja sitten on tämmöinen taitotaulukko, mikä on muodostettu täsmällisesti sen hakuilmoituksen perusteella ja kokemusvuodet on laskettu tuonne. Eli kyllä tämä mun mielestä on paljon parempi kuin se ensimmäinen versio tästä hakemuksesta. Katsotaan vielä sitä, että miltä se haastattelupreppausrooli ja sen työjälki näyttää. Annetaan agentille nämä dokumentit ja sanotaan, että preppaa mua haastatteluun. Ja agentti keksii mulle kysymyksiä, joilla mä voin harjoitella sitä työhaastattelua varten. Siellä on tämmöisiä kuin miksi juuri staff-taso, mitä tuot konkreettisesti, mitä senior ei tuo. Siellä on tästä domainista spesifejä kysymyksiä ja sitten kysymyksiä näistä yrityksistä, joissa mä oon työskennellyt. Ja sitten tämmöisiä teknisempiä kysymyksiä. Ja tätäkin roolia tai työkulkua voi tietysti kehittää edelleen ja tehdä siitä vaikka yksityiskohtaisemman erittelemälle tekniset kysymykset ja semmoiset työyhteisön sopivuuskysymykset ja muut erillisiksi kokonaisuuksiksi. Tässä tämä nyt oli sitten pääpiirteittäin. Eli yksi keskeinen asia tekoälyavusteisessa toiminnassa on aina sen kielimallin insentivisointi. Eli sun täytyy aina insentivisoida eli motivoida tai ohjata se kielimalli jotakin tavoitetta varten. Ja mitä paremmin sä osaat sen ohjata siihen, mitä tarkemmin sitä spesifiä tavoitetta kohden sä osaat sen ohjata, niin sitä parempaa laatua se kielimalli pystyy tuottaa. Sun täytyy aina antaa kielimallille suunta, jos sä et anna sille suuntaa, niin se harhailee ja tuottaa kaikenlaista soopaa. Ja sulla menee kaikki aika siihen, kun sä käyt sitä kaikkea tuotosta läpi ja korjailet sitä. Toisaalta voisi sanoa myös sillä tavalla, että kielimallit ei ole kaikkivoipia. Eli kun sä annat agentille rajatun roolin, niin sä kavennat sen agentin työmäärää ja asetat sille prioriteetteja, mikä helpottaa sen agentin ja kielimallin työkuormaa ja se näkyy parempana laatuna. Ja tietysti se, että kun sä kirjoitat niitä ikään kuin reseptejä tai rooleja etukäteen, niin sun ei tarvitse
antaa niitä joka keskustelussa siihen chatti-ikkunaan. Ja sen takia, kun tekoälyä haluaa oikein tosissaan hyödyntää, niin silloin sille pitää tehdä ne asiat semmoisiksi hallittaviksi ja pienemmiksi kokonaisuuksiksi. Eli yksi tapa tehdä se on purkaa asiat ja työkulut pienempiin osiin. Ja myös tämä agenttiparvi-ajatus sopii hyvin yhteen sen ajatuksen kanssa. Eli siksi kannattaa ajatella melkein mille tahansa työkuormalle, että voisiko sitä kokonaisuutta pilkkoa pienempiin kokonaisuuksiin tai näkökulmiin, eli rooleihin, eli tehdä suppea-alaisempia agentteja, joista sitten muodostuu tämä kokonainen agenttiparvi. Kiitos kun katsoit videon. Sä voit auttaa mua tekemään lisää videoita sillä tavalla, että laitat kommenttina tai viestinä mulle aiheen, että haluan videon tästä aiheesta. Ja laitahan kommenttia ja tykkäystä videolle ja ensi kertaa. Kiitos kun katsoit.